sarjassa tässä. Pakettia, pakettia. Oikein hyvää päivää. Me itse kävin hakemassa paketin. Mä olin parkkeerannut myös Inva paikalle, joten poista. Tänään on luvassa vähän My Dayta. Me itse pörrää nyt himaan näitä vaatteita. Ja sit haetaan jipe. Et viittis kovempaa ja! Tää on aina jotenkin todella hauska, kun tulee tähän himaan, niin tässä on tämmönen ikkuna. Ja tässä on tämmösiä otuksia. Tossa on tommonen otus. Ja tossa on nollanen otus. Toi on tosi kalju, sen takia kun se käytin... Nyt joo, moi. Me etsitellään tällasen miksiköhän tätä kutsutaan? Joku niinku... Tää on niinku bomberi, mutta tää on niinku tämmönen verkkatakki. Ään niinku. Ja sit nää pantsit. Onpas hyvä perse. Metsistä tuli myös yhtäkkiä tälleen räppäri. Tää on hauska, tää on tämmönen teepaita. Teepaita huppari tyyli, ja sit tässä on tämmönen, voi näyttää niinku pelsit. Ok, sama spotti vajaa puoli tuntia myöhemmin. No, on vähän vielä pimeämpää. Niin, käydäs kattomas rannistoa. Päivää. No, mitä sukko? Minä kuvaan, sinä Minä kuvaan, sinä paska. Aha! Sitten seuraava steppi. Useasti meillä on ollut Joonan kanssa pikkusen niinku tapana. Me tullaan Mäkkäriin tosi useasti niinku nyttenkin, mut meillä on kasvisruoka viikonloppu meneillään, niin otetaan sitä. Morjesta! Ja tervetuloa Mäkkäriin, mitäs laitetaan? Pistäpä yksi Mac Vegania vesi. No vesi hyvä. Mitä tuossa pihvisessä on? En ole ihan varma. Kyllä se normi burgeri parempaa. Mutta nyt vältetään sitä ja haluatko maistaa? Totta kai mä haluan maistaa. Mä halusin tietää ton... Ei se nyt siis nyt paha ole. Ei tää nyt, kun tää nyt menee. Joo. Robo on nyt suorittanut tässä lähiaikoina muutamat arvonnat Instagramissa, Snapissa, joten kannattaa ottaa ne haltuun. Meillä löytyy tuolta alhaalta meidän somet. Jos haluat, siellä on siis tosi useasti arvontoja. On. Ja tällä hetkellä ollaan just yhden Mimmin pihalla. Ei mikään siis semmonen juttu, vaan hän on voittanut yhden arvonnan ja... Siis se sattui just olemaan täältä päin, niin mä totesin, että no mähän voin itse käydä sen hänelle heittämässä, niin... Ollaan tässä nyt jännä näärä. Aika huudella. No. Mentiin väärään osoitteeseen. Siis mentiin kolkuttelemaan kun mamma ovea tohon. Voi piru. Oikea osoite löydetty. Joo. Ensimmäinen lava edi ja toimitettu perille kans. Ollaan JP:n kanssa menossa lomalle tossa perjantaina ja mä ehdotin JP:lle, että mitä olisi mieltä, jos pidettäis sellanen urheilukuuri, että käytäis vaikka... Ai, mitään, ihan sekaisin. Käytäis joka aamu vaikka lenkillä. Mä ajattelin, että lähtis vähän tällaista niinku ylimääräistä stressvaa pois. Mut JP ei tästä missä innostunut. Sellainen reaktio tuli tähän, kun tossa off-kamera puhuttiin tästä, ettei niinku mitään järkeä. No mä nyt ajattelin, että jos sä nyt ees lenkki. Ei. Mä oon hyvin vedettämällä. Muitakin! Vai mitä? Näkyyköhän sun lerssi just tässä? Ei se näy. Mun muuten pitää kertoa sulle yksi story. No anna tulla. Mä julkaisin ton viime video. Niin. Mun lerssi näkyy siinä ekas osas. Oikeesti? Piti poistaa se ja laittaa uudestaan. Nyt voit kääntyä tänne päin, se ei näy. 300 ihmistä. Mut oikeesti 300 ihmistä ehti nähdä mun lerssin YouTubesta. Ai siis mitä? Ai se oli tube silloin jo. Mä julkaisin sen. Sitten kun laittaa mulle snappiin screenshot, että mikäs vittu siellä vilkkuu. Kun mä olin kuselaan ja sä kuvasit mua siitä. Sitten mä katsoin, että ei puolet lerssistä. Not even joking, sit oli vaan silleen, että oi jumalauta, sit mä kävin kattoo sinne katomaan kyrpäkädesti. Sit äkkiä poistamaan ja laittamaan uudestaan tubeen. Sit se vaan kysyi, miksi reuppi? Ai sen takia se oli myöhässä. Joo, vähän oli. Tultiin tänne Raisio-satamaan vähän tsiigailemaan lokkeja. Ja päätettiin tässä, että mehän voitais kuvata tässä toinen video. Me kuvataan tässä teille semmonen, luetaan kommentteja kautta kysymyksiä. Reagoidaan biisin kommentteihin. Jotain tällaista, mitä nyt halutaan reagoida, kuunnella, katsoa. Niin tässä spotissa. Ja
se sisältyy tähän maideihin nyt silleen, että... Mä oon täältä kuvaamassa. Tästä eteenpäin me kuvataan se video, joka julkaistaan myöhemmin tällä viikolla. Ja... Eiku, onks se tällä viikolla? Mm. Vaikka torstai. Nähdään kohta tämän maiden parissa taas. Tuli just kotiin, kun Roope heitti, mutta sillä tuli vähän kiire. Täällä on vähän remonttia vielä keskelläkään. Häiritsikään. Katsotaan, se on vielä tossa alhaalla. Alo! Palata! Joo, reppaa hyvin! Kiitos.